Vilppulan terveyshoitala. Niin, kyltissä ulkona lukee. Kaupungilla puhutaan, että teette siinä sivussa ihmisille kauneusleikkauksia. Eikä pelkästään ihmisille. En ole irso. Tein myös kauneusleikkauksen kotieläimelle. Esimerkiksi Nipsu leikkasin viime vuonna. Sehän on ihan tavallinen kissa. Se oli ennen koira. Harva meistä on rautaa, moni taipuessaan. Moni omillaan oppinut ei ole toimeen tulemaan. Minä taipuen koskaan, tahdon vain yrittää. Ja kaiken sen, mikä pitää, mä päätän sen mulle myös jää. Päin! Joo. Milina siinä oli. Mä en tätä ruokaa, niin en mä tarvitse istumapaikkaa. Täytyy seuraavalla kertaa pienentää lauta siellä. No. Päivässä on vielä huomennakin, edetämme sitten vähän reilummin. Kerta sisä maksa, mutta jo olet jaksa, sitä itselle tuomittaisin. Tullaan, toimeen me tullaan. Vielä on viitonen kahvi ja pulla. Päivässä me on vielä huomennakin. Edetämme sitten vähän reilummin. Ja sieltä taskelin tappaa, että ne mahtuisi.